Tässä jälleen Jerusalem-uutiset ja Pekka Sartola. Oikein hyvää lauantai-iltaa. Uutisaiheita me tänään. Hamas yhä ahtaammalla ja päivä sodan jälkeen Bidenin hallinto vuotaa. Israelin armeijan surmaama Hamas-johtaja Yahya Sinwar torjui mahdollisuuden selviytyä ja lähteä Gazan kaistalta vastineeksi siitä, että Egypti saisi neuvotella Gazan panttivankisopimuksen Hamasin sijasta. Näin kertoi amerikkalaismedia Wall Street Journal viime maanantaina viitaten Yhdysvaltain, Arabian ja Hamasin viranomaisiin. Se oli Sinwarin kannalta kohtalokas virhe, sillä arabiosapuolen neuvottelijat tarjosivat Sinwarille sopimusta, mutta hän kieltäytyi siitä huolimatta, että se johti jatkuvaan sotaan Gazassa, jossa Hamasin johtamat terveysviranomaiset väittivät tapahtuneen suuria määriä siviiliuhreja. Lehden saaman raportin mukaan Sinwar oli toivonut, että hänen viime vuoden lokakuun 7. päivän iskujensa sytyttämä sota vetäisi Iranin ja sen kannattajat mukaan alueelliseen sotaan juutalaisvaltion kanssa. Yahya Sinwar väitti arabivälittäjille uhmakkaassa viestissä, jota ei aiemmin ole raportoitu pian sodan alkamisen jälkeen, että en ole piiritettynä missään enkä lähde mihinkään, sillä olen omassa maassani Palestiinassa. Sinwar oli myös kannattanut ja vaatinut mahdollisimman suurta gazalaisten siviiliuhrien määrää ja käskenyt Gazan ulkopuolella toimivia Hamasin viranomaisia kieltäytymään myönnytyksistä, koska Israelin kohdistuva maailmanlaajuinen painostus pakottaisi Jerusalemin lopulta suostumaan vaikeisiinkin ehtoihin. Eräs kanadalainen kansainvälisen oikeuden professori kutsuu Sinwarin tappamista murhaksi ja vaatii tapauksesta tutkintaa. Sotarikoksiin erikoistunut kansainvälisen oikeuden professori Heidi Matthews on erikoistunut sodan lakien tutkimukseen Yorkin yliopistossa Torontossa. Viikko sitten hän luennoi Osgood Hall Law Schoolissa ja piti sekä Israelin tekemää Hamasin politbyroon puheenjohtaja Ismail Hanian että Hamasin joukkojen päällikön Yahya Sinwarin eliminoimista mahdollisina sotarikoksina. Samassa puheenvuorossa hän vaati Kanadalta aloitetta päästä tutkimaan erityisesti IDF:n tekemää Yahya Sinwarin murhaa. Teheranissa, Iranissa heinäkuun lopussa tapahtunutta Ismail Hanian kuolemantapausta Israel ei ole toistaiseksi kommentoinut suuntaan tai toiseen. Viime vuoden lokakuussa Israelin tehdyssä hyökkäyksessä sai surmasta 1200 siviiliä, sotilasta ja noin 250 siepattiin panttivangeiksi. Koko prosessin pääarkkitehti oli Yahya Sinwar ja hän sai surmansa aseellisessa taistelussa IDF-joukkoja vastaan Rafahin etelälaidalla lähellä Egyptin rajaa. Vain muutamia päiviä Sinwarin murhan jälkeen, kun Israelin oikeuslääketieteen tutkijat olivat vahvistaneet hänen henkilöllisyytään, Kanadan pääministeri Justin Trudeau puolestaan ylisti Sinwarin kuolemaa ja kutsui sitä Gazan kaistan terrorismin vallan lopuksi. Sinwarin johdolla Hamas toteutti 7. lokakuuta kauhistuttavat julmuudet, yritti tuhota Israelin ja aloitti järjettömiä tuhoisia terrori-iskuja siviilejä vastaan koko alueella. Tänään tarjotaan oikeutta uhreilleen ja heidän perheilleen, pääministeri Trudeau sanoi. IAF eli Israelin ilmavoimat teki sarjan yön yli kohdistettuja tarkkoihin tiedustelutietoihin perustuvia iskuja kymmeniä tiloja ja kohteita vastaan, joita Hizbollahin terroristijärjestö käyttää rahoittaakseen terroristitoimintaansa Israelin valtiota vastaan, armeija ilmoitti maanantaina. Iskut tehtiin Beirutin alueella, Etelä-Libanonissa ja syvällä Libanonin alueella. Nämä varat, joita Hizbollah käytti terroritoimintaan, säilytti Al-Gard Al-Hassan Association, joka rahoittaa suoraan Hizbollahin terroritoimintaa, mukaan lukien aseiden ostot ja maksut Hizbollahin armeijan aseellisen siiven toimijoille. Hizbollah säilyttää miljardien dollarien omaisuutta järjestön useissa eri sivuliikkeissä, mukaan lukien suuret summat käteistä rahaa, jota pidettiin tallennettuna suoraan terroristijärjestön nimellä myös eri pankeissa. Ennen kyseisiä iskuja toteutettiin lukuisia toimenpiteitä siviilien vahingoittamisen riskin vähentämiseksi, mukaan lukien ennakkovaroitukset eri somealustojen kautta alueen siviiliväestölle. Jo vuoden ajan käytetty termi päivä sodan jälkeen tarkoittaa Israelin ja Hamasin välisen sodan jälkeistä aikaa on nyt ajankohtaista. Väittelyn aika on loppunut, tarvitsemme panttivankisopimuksen, kun vielä saamme sellaisen, näin sanoi pääministeri Benjamin Netanyahu muutamia päiviä sitten kerrottuaan Yahya Sinwarin kuolemasta.
Tämä on juuri sitä, mitä oikeudenmukaisuuden pitäisi näyttää, mukaan lukien hänen ruumiinsa kohtelu. Ei mitään paraatia, ei Sinwarin johtajuuden kehumista, vain musta ruumispussi ja suoraan lääkitä henkilöstölle lopullisia vahvistuksia varten. Netanyahu jätti toistaiseksi syrjään kysymyksen siitä, kuinka reagoida päävihollistemme kaatumiseen. Hamasin johto kohtaa vielä suuremman painavamman kysymyksen, mitä tehdä seuraavaksi, mikä on päivän jälkeinen suunnitelma. Netanyahun mielestä vastaus on yksinkertainen. Vain palauttamalla 101 panttivankia elämä takaisin normaaliksi ja saamme aikaa kuollettemme hautaamiseen, hän sanoi. Aika on nyt loppunut. Tämä on loistava tilaisuus täyttää Gazan johtajuuden tyhjiö ja saada painetta sopimukselle. Siihen on kuitenkin sisällytettävä diplomaattinen ratkaisu, pääministeri totesi viestiksi Hamasille ja Iranille. Libanilainen Hizbollah laukaisi viime sunnuntaina noin 100 rakettia Pohjois-Israelin 2 erillisessä iskussa. Ensimmäinen käsitti 70 rakettia, jotka kohdistettiin Pohjois-Israelin ja Länsi- ja Ylä-Galilean alueisiin, Israelin puolustusvoimat kertoivat. IDF:n mukaan osa ammuksista siepattiin Iron Domella, mutta Israelin palo- ja pelastuspalvelut joutuivat sammuttamaan useita muiden rakettien sytyttämiä paloja. Henkilövahingoista tai aineellisista vahingoista ei tullut välittömiä tietoja. Vain muutama tuntia myöhemmin Hizbollah laukaisi uuden noin 30 rakettia käsittävän sarjan Safediin ja Ylä-Galilean ympäröiville alueille. Israelin armeija teki useita massiivisia vastaiskuja ja eliminoivat useita Hizbollahin terroristeja, tuhosivat aseiden varastotiloja ja iskivät tunneleihin. IDF tekemän maahyökkäyksen aikana Etelä-Libanonissa sotilaat löysivät ja purkivat suuria määriä Hizbollahin aseita, mukaan lukien panssarin torjuntaohjuksia, Pohjois-Israelin yhteisöihin suunnattuja kantoraketteja, sinkoja, ammuksia, räjähteitä, granaatteja sekä muita taisteluvarusteita. Yhdysvaltojen sotavoimien mukaan THAAD, ohjuspuolustusjärjestelmä, on paikoillaan Israelissa. Kyse on korkean ilmanalan ohjusten torjuntajärjestelmästä, jolla pyritään ehkäisemään ballististen ohjusten pääsy Israelin ilmatilaan. Yhdysvaltain puolustusministeri Lloyd Austin sanoi, että Yhdysvaltain armeijan äskettäin Israelin suojelemiseksi lähettämä ohjuspuolustuspatteri on nyt paikoillaan. Mutta Kiovassa pitämässään puheessa Austin kieltäytyi kertomasta, oliko THAAD jo toiminnassa. Mutta hän lisäsi, että meillä on kyky ottaa se käyttöön erittäin nopeasti ja olemme valmiina kaikkiin skenaarioihin. Järjestelmän mukana seurasi noin 100 USA-armeijan sotilasta, joiden odotettiin käyttävän järjestelmää, jota pidetään Patriot-torjuntaohjuksia täydentävänä järjestelmänä. THAAD pystyy puolustamaan laajempaa aluetta ja osumaan kohteisiin jopa 200 kilometrin etäisyydeltä. Jokaisessa patterissa on 6 kuorma-autoon asennettua kantorakettia, yhteensä 48 niin kutsuttua kohteen sieppaajaa ja huipputehokas radio- ja tutkalaisteito. Iran on ilmoittanut olevansa valmistautunut uusiin kostotoimiin Israelia vastaan tekemänsä hyökkäyksen jälkeen, jos Israel tekee kostoiskun. Iran sanoi hyökkäyksen Israelin viime kuussa ollen oikeutettu kosto Israelin Libanonin tehdyille iskuille, jotka tappoivat Hizbollahin terroriryhmän ylimmän johdon. Isku oli myös kosto heinäkuussa Teheranissa tapahtuneeseen räjähdykseen, joka tappoi Hamasin politbyroon johtajan Ismail Haniyan. Iran varoittaa Yhdysvaltoja siitä mahdollisuudesta, että myös amerikkalaisia sotilaita saattaa kuolla suojellessaan Israelia. THAAD-järjestelmän sijoittaminen Israelin mukaan lukien amerikkalainen henkilöstö kentälle syventää Yhdysvaltojen osallistumasta konfliktiin, kertoi Iranin ulkoministeri medialle. Yhdysvaltojen nykyhallinto on velkaa Israelille vakavan anteeksipyynnön. Netanyahun määrätietoisuuden ansiosta Hamas on heikentynyt merkittävästi ja Sinwar on eliminoitu, mikä tekee Lähi-idästä turvallisemman paikan. Aiemmin tänä vuonna Bidenin hallinto varoitti useita viikkoja Israelia hyökkäämästä Rafahin kaupunkiin Gazan kaistan eteläosassa, jossa useiden Iranin tukemien palestiinalaisterroristiryhmän Hamasin johtajien uskottiin piileskelevän. Israelin puolustusvoimat olivat valmistautuneet menemään kaupunkiin tuhotakseen Hamasin sotilaalliset voimavarat ja pelastakseen osan terroristiryhmän vuosi sitten sieppaamista panttivangeista.
Hamasin johtajan Yahya Sinwarin surmaaminen Rafahin alueella osoitti, että Israelin pääministeri Netanyahu teki oikein jättäessään huomiotta Bidenin ja Harrisin varoitukset ja uhkaukset asevientikiellolla. Anteeksi pyyntö myös siksi, että Yhdysvaltain tiedusteluasiakirjat, jotka kuvaavat Israelin mahdollista hyökkäyssuunnitelmaa Irania vastaan, ovat vuotaneet julkisuuteen. Vuodon ajoitus osui Israelin valmistauduttua kostoiskuun Iranin vastauksena lokakuun 1. päivän ohjushyökkäykseen. Amerikkalaiset korkeat virkamiehet ilmaisivat vakavan huolensa lauantaina näiden kahden tiedusteluasiakirjan vuotamisen jälkeen. Kaiken lisäksi nämä asiakirjat julkaisi Iraniin linkitetty Telegram-tilipalvelu. Vaikka sekä Pentagon että kansallisen tiedustelupalvelun johtaja kieltäytyvät kommentoimasta vuotaneita asiakirjoja, he eivät kiistäneet niiden aitoutta. Nimeämätön israelilainen korkea virkamies huomautti, että Israelin puolustuslaitos on tietoinen vuodosta ja ottaa sen erittäin vakavasti. Näin Jerusalem-uutiset tällä kertaa. Muistutan rukoilla edelleen rauhaa tulle kaupungille, maalle ja koko Lähi-itään. Pysy kanavalla, niin nähdään jälleen viikon kuluttua. Hyvä katsoja, jos olet kokenut, että tämä ohjelmasarja on puhutellut sinua ja haluat sen myös jatkuvan, voit tukea sen toimittamista soittamalla numeroon 0600 020 30. Puhelun hinta on noin 13 €. Tai käyttämällä pankkisiirtoa ruudussa näkyvään numeroon, muista mainita viite 9577 ja saajana Ristin tuki ry. Jumala siunaa myös heitä, jotka siunaavat Israelia tälläkin tavoilla. Kiitos lahjastasi.